Luottamussuhteen rakentaminen se asiakkaan kanssa lähtee ihan sieltä ensimmäiseltä neuvolakäynniltä ja tietenkin rakentuu koko sen raskausajan ja sitten siellä lasten neuvolassa. Et meitäkin on koulutettu siihen, että me pystytään toimimaan erilaisten asiakkaiden kanssa ja löytää sitten ne semmoiset oikeat toimintatavat jokaisen asiakkaan kanssa. Asiakkaan ja terveydenhoitajan välinen luottamus on tärkeää sen takia, että se asiakas pystyy kertomaan niitä asioita sille terveydenhoitajalle, ettei tule sellainen tunne, että hän ei jotain uskaltaisi kertoa. Työ vauvan ja hänen perheensä hyvinvoinnin eteen aloitetaan jo varhain. Ensimmäisestä neuvolakäynnistä lähtien pyritään vahvistamaan vauva- ja perhemyönteisyyttä. Neuvolassa keskustellaan vauvasta, vanhemmuudesta ja perheeksi tulosta. Näin vahvistetaan tulevien perheiden itseluottamusta. Helsingin kaupungin neuvoloissa on käytössä tämmöinen vauva- ja perhemyönteisyysohjelma, jonka osa-alueita on se, että me tuetaan vanhemmuuden muodostumista, varhaista vuorovaikutusta ja sitten imeväisikäisen turvallista ravitsemusta. Vauva- ja perhemyönteisyys-ohjelma on tosi tärkeä ohjenuora meille kaikille neuvolan terveydenhoitajille. Jo raskausaikana puhutaan kiintymyssuhteen ja ravitsemuksen merkityksestä vauvan kasvuun ja kehitykseen. Nämä kaksi asiaa nivoutuvat saumattomasti yhteen ja siksi niihin kiinnitetään huomiota jokaisen yksilön ja perheen kohdalla. On myös huomattu, että kun asioista aletaan puhua ajoissa jo raskausaikana, on äidin ja perheen ne helpompi omaksua arkiseksi käytännöksi, kun vauva on syntynyt. Vauvan syntymän jälkeinen aika on tosi semmoista herkkää aikaa. Ja on tärkeää, että se tiedon kulku on sujuvaa sen synnytyssairaalan ja neuvolan välillä. Ja se tiedon kulku on semmoista, että sitä pyritään koko ajan kehittämään, jotta se olisi mahdollisimman aukotonta. Kun asiakas kotiutuu synnytyssairaalasta, on tärkeää, että asiakas muistaa itse varata neuvola-aikaa. Ensisynnyttäjille tarjotaan kotikäyntiä, uudelleen synnyttäjille yleensä he saa tulla suoraan neuvolakäynnille. Ja tällä ensimmäisellä käynnillä tai sillä kotikäynnillä me keskustellaan paljon imetyksestä ja vähän katsotaankin sitä imetystä yhdessä sen perheen kanssa. He saa sitten yksilöllistä tukea siihen imetykseen ja vauvaravitsemukseen. Keskustellaan paljon ihokontaktista ja myös siitä varhaisesta vuorovaikutuksesta, mikä on tärkeää ihan sieltä alusta asti. Äidin maito on vauvan ensimmäistä ravintoa. Sen vuoksi neuvolassa kiinnitetään huomiota imetyksen ohjaamiseen ja tukemiseen ja niistä keskustellaan jokaisella neuvola- tai kotikäynnillä. Suositus on, että vauvaa täysimetetään 4-6 kuukautta. On myös tärkeää, että jos imetyksessä on haasteita, tarjotaan äidille oikea-aikaista tukea ja tietoa vauvan ruokkimiseen. Meillä jokaisella on imetysohjaajakoulutus ja neuvolassa toimii myös imetyskoordinaattori sekä imetyskouluttajia, jotka on sitten tarvittaessa vielä perheen tukena. Jos vauva kasvaa äidinmaidon korvikkeella, niin neuvolasta ohjeistetaan turvalliseen ja vauvan tahtiseen pulloruokintaan. Vauvat ovat ihanan uteliaita kaikkea uutta kohtaan. Kun vauva osaa istua ja osoittaa kiinnostusta, voidaan hänelle antaa maisteluannoksia ja sormiruokaa. Hyvä sormiruoka on sellaista, minkä vauva saa helposti nyrkkiin ja ei ole liian kovaa koostumukseltaan. Se voi olla esimerkiksi höyrytettyjä kasviksia. Ja ne palat on hyvä olla isompi kokoisia, koska pehmeät, pienet helposti muussautuu siihen vauvan nyrkkiin. Sormiruokaillessa vauva pääsee oppimaan motorisia taitoja, semmoista käsisilmäyhteistyötä. Sormiruokailu on myös vauvan tahtista, jolloin vauva pystyy vähän itse säätelemään sitä, että miten hän syö, miten paljon ja myöskin pääsee osaksi sitä perheen yhteistä ruokailua. Neuvolan ammattilaiset kouluttautuvat jatkuvasti. Heillä on aina ajantasainen tieto imeväisikäisen ravitsemuksesta, vanhemmuudesta ja parisuhteen tukemisesta. Tärkeänä ohjenuorana on tukea jokaisen perheen yksilöllistä kasvua vanhemmuuteen ja kiintymyssuhteen muodostumiseen, imetykseen ja ravitsemukseen. Aina yhdessä perheen kanssa.